No. Tota, se on kompaktisti poka. Hyvää huomenta, nopeet lasit. Ei kun mä oletan, että tulevaisuus häikäisee niin kauheasti, että pakko pitää jotenkin laseja silmiin. Ei ole ihan varma. Ne. Ainakin aurinko paistaa. Ollaan Joensuussa nuottipäivän aamuna. Lähdetään kohti ekaa pätkää tässä. Tai siirrytään parhaillaan itse asiassa kohti ensimmäistä. Ei ensimmäistä EKT, vaan EK3, mistä on ottaa nuotitus. Ja. Hommahan meni silleen hienosti, että tiistaina auto kävi penkissä niin varmuuden vuoksi, että kaikki on varmasti kunnossa. Autoa läpikäyty ja todettiin, että sieltä puuttuu 15 heppaa ja 50 newtonia suunnilleen. Mietittiin, että mitäs ihmettä taas. Mikä nyt on? Mä olin itse työreissulla vielä Lapissa. Sitten puhelin kouraa vaan ja soittelen siinä rekassa istuessa, kun ei ollut muutakaan oikein. Niin mistä voisi johtua ja tollaan. Ja kaverilla on muuten lähtenyt peilikuskin puolta. Ohjelmassa on vähän lähellä jotenkin kaveri tuossa edessä. Älä kuvaa, että terekkäri tulee sanomasta plurrisi. Tota. Niin ja no. Saatiin sitten kaiken maailman vinkkiä ja kolmelta ihmiseltä kun varmisti, niin loppupeleissä se niinku yhteen tiettyyn asiaan sitten kohdistui ja asiaa selviteltiin ja no sit siellä huomattiin, että yksi oli jäänyt vähän irti box-tiessä ja siinä laittavat nippuja, kävivät ajamassa, lähdettiin dataa ja tsekattiin, että kuinka vehkeä pelittää ja ilmeisesti ne ainakin datan mukaan oli ihan kohtuullisesti ja en mä muista, ottiko toi Teemu eilen mitään videota. Käytiin tuossa Siilijärvellä vähän rykäsemässä pikaisesti, kun työreissulta saavun kotiin siinä aamuista 4 jälkeen eilen ja sitten Teemu tuli jo vartiili 7 koluttelee meille ja keittää kahvia ja sitten tulla herättää mua. Niin sitten kun päästiin lähteä kotiin Siilinjärveen, niin meikäläinen veti tirisoja paku perätilassa koko matkan ja sitten päästiin perille, että kerätään ilmoittautua vielä tänne Joensuuhun, niin vedettiin pari vetoa siinä, että olisiko jopa 10 kilsaa nipin napin ehkä kerennyt tulee alle niin viime kerrasta, mutta juttu on tämmönen, kun eteläisiä kelejä on ollut niin kun se oltiin muottireenillä, niin eikö sille voi mitään tämmönen talvi tänä vuonna, että toivottavasti ensi vuonna on parempia päässä ajelemaan, mutta mennään näillä eteenpäin, lähdetään tai ajellaan kohti ekaa pätkää ja katsotaan mitä sitten tulee tänään. Ei mulla jotenkin kiinni päällä. Ei muuta kuin vetoja. Joo, mennään sinne jonnekin Kontiolahdelle. Ei mikään. En muista. Jonnekin sinne päin. Joo, ja sun pohjoispuolelle. Mut, palailla. Pois mun paikalta.
haisee paska tässä sun paikalla. Ei huudella vieraisiin pöytiin eikä käydä vierailemassa toisten mestoilla. Haisin pieru siinä, mä vaihdan paikkaa. Niin just. Niin lähetäänkö mä joo? Joo. Seuraavaksi lähetään EK5:lle. Toinen kerta, tarkistuskerta, ei kiitos. Mä olen tiukalla dietillä. Rankalla laihiksella. Sä paitsi se maistuu paskalta, kun se on tuota salamiakkia. Eli EK5. Keli on ollut kyllä mitä parhain tänään. Ei voi valittaa. Tietkin on aika jees kunnossa. Toivotaan, että on nuo kaksi viimeistä pätkää, mitkä käyvät nuotittaa. Eli ykkönen ja kakkonen myöskin hyvässä kuosissa. Joo. Palaan. Päivä ohi ja nuotti tehty. Joo. Siinähän se. Äijä on kaikkeensa antanut. No en mä tiedä. Onko, mutta tässä on sohvalla hyvä löytö aikaisen aamun jälkeen. Niin jo. Sillä aikaa kuski löhöää, niin täällä alkaa kartturilla kaikista ihanintyä. Löytyy oikea vihko. Sellaiset. Tää oli väärä vihko. Ei mennä tätä ihan tyhjää vihkoa ollutkin. Satakunta sivua. Nuottia. Siivottavana ja korjattavana ja siistittävänä. Plus, että sitten vielä purkaa vihko ja laittaa nuo pätkät oikeaan järjestykseen. Joo, mukavempi huomenna sitten lähteä kisaan, kun menee nuotitkin sitten numero. Tai sitten pätkät numerojärjestyksessä nuotti. On meillä suklaat. Tämä on ehkä se karttorin ärsyttävä osuus. Tässä menee aikaa. Tai joo, jos aloittais hommat. Joensuukissa ajettu ja nyt ollaan matkalla kotiin. Onko kuskilla jotain kerrottavaa eilisestä, kun ei hirveästi tullut kuvattu? Olihan Facebookissa videota, kommentteja lyhyitä. Niin. Illalla mä tuumin mietin, että ei se niin ihan putkeen mennyt sillä lailla, kun olisi halunnut ja toivonut. Muotissakin tekemistä ja varmaan ajamisessa on molemmissa aika paljon. Alusta toimi kyllä helvetin hienosti. Sen näki nelosella ja muillakin pätkillä, että toimii kyllä vitun hienosti. Antaa mennä vaan. Mutta kai siis enemmän sitä kabiinissa meillä tekemistä on. Kyllä siellä varmaan on jonkin verran. Molemmilla vähän vielä treeniä toki. Kukapa sitä olisi seppä syntyessä. Että. Niin. Mutta nuottikin tuli hyvin. Että pysyttiin kartalla. Niin tulisi ainakin välillä hyvin. Että kyllä se välillä vähän ehkä pätki sieltä. Välillä joo. Mutta kai sinne kuskikin mokaa kulmaa. Saatto siellä vähän olla jotain. Ei toi täytyy toi trippihommakin muuttaa, toi ihan hanurista toi sovellus oli ennen paljon parempi, mutta nyt se tuntuu nykyään, että se ainakin katkoi niin pirusti tuolla seudulla, kun oltiin ajamassa.
ei siitä kyllä ei tullut hyvä, mutta tota tällä kertaa ja ensi kertaa toivottavasti paremmin. Näin vaan reenataan tässä välissä ja käydään autolla vitti taas. Käytetään vielä penkissä, katsotaan mitä löytyy sille. Sieltä jotakin. Vai onko se vaan suuri osa ratiepenkin välissä. Jos autossa on kaikki moottorissa kondiksessa, niin ehkä sitten kun vaan enää meistä itsestäkin. Juurikin näin. Karua, mutta totta. Niin, karua, mutta totta. Silleen summa summarum, kisa meni hyvin ja huonosti, eli hyvin huonosti. Niin. Auto jäi ehjäksi, se on se pääasia. Ja ei tullut ylimääräistä pajahommaa tietävästi ainakaan. Nyt tuota, on se mukava aina eijällä autolla jatkaa sitten seuraavaan koitoksiin ja reeneihin. Tälleen tällä kertaa koetaan tosiaan ensi kerralla ajaa kovemmin ja paremmin. Ja se on luultavasti sitten siellä, tarkoitetaan mitä kalenterissa on, mutta lähtökohtaisesti mennään sinne Viroon toukokuussa sitten. Ajetaanko joku reenikisa sitten Suomessa ennen sitä, niin katsotaan vai käydäänkö vaan ajamassa reeniä tuolla mahdollisimman monella eri tiellä, niin saataan sitä fiilistä yli. Kisa aina kisa, että siinä on se kisa fiilis ja meininki ja tietysti muuttuu eri lailla kuin taas reilissä. Vähettiin kameraa, kun äsken sitä loppui akkuvuus, siis muistikapasiteetti. Mut joo, en tiedä mihin jäätiin, mutta tota jatketaan nyt jostakin. Niin. Et eipä siinä hirveästi nyt ollut eiliseltä kerrottavaa muutenkaan. Meni, miten meni? Elekutisti parantamisen varaa, ei siinä muuta. Ne. Ootellaan Krisen ripitystä. Me ollaan matkalla kotiin ja katellaan sitten uutta blogia. Joskus tuonnempana taas kun on jotain kuvattavaa materiaalia. Niin, eiköhän sitä nyt tule lisää. Tuossa on vähän häspän kaikkea oli tosiaan välissä nyt. Niin on, oli joku häät ja kaikennäköistä muuta kanssa tossa noin. Niin ihan turhaa semmoset. Niin. On muodollisuudet hoidettu poisalta, niin nyt on mennä. Niin, tota. Eikä siinä. Ajellaan kotiin turvallisesti. Ja huomenna taas töihin. Jep. Ei auta. See ya. Todi. Elikäs joo. Ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan toi Joensuu-ralli ja tota Teemulla jäi laittaa ilmeisesti vähän sen tuohon edelliseen vlogiin, niin tota kommentteja sieltä, en tiedä tuleeko tähän seuraavaan sitten, mutta tota sen näkee Teemu kerkee editoida. Mutta tota nyt on semmoinen homma, että tota tallilla ja taas vaihteeksi vähän moottorijumppaa. Elikkä moottori otetaan pois tota noin paikaltaan ja viedään tsekattavaksi. Että penkistä löytyi vähän info, että niin kuin se tuntuukin vähän ajaessa, että siellä ei kaikki ole tallella, niin tota ruvetaan nyt perikaamaan sitten siitä, että saadaan se kesäksi valmiiksi, että vehkeä pelittää ja olisi mukava ajaa ja saisi kunnolla hyvät suoritukset. Että sarja on tosiaan tyypistynyt 4 kisaan meillä siellä Virossa, että ajetaan sitten Suomessa enemmän ja koetaan saada kaikki pörkkimään. Ei muuta kuin tästä se lähtee, ruvetaan perkaan tota piuhat pois ja sitä rataa, niin päästään sitten tota
selvitteleen, että missä vika piilee. Ja siinä on mylly lähdössä tutkittavaksi. Tyhjää on. No toivottavasti sieltä löytyy hevosia vääntöä sitten, kunnes päästään tuonne Viroon ajaan.